Juho Jalkanen, Faron Pharmaceuticals kehitysjohtaja. Taustaltani olen lääkäri. Nythän uusimmat hoidot tulee, niin kuin uusimmat elokuvat, niin melkein viimeisenä Suomeen. Miksi Faron haluaa osallistua Cancer IO-projektiin ja mitä sillä voitaisiin parhaimmillaan saavuttaa? No, parhaimmillaan voidaan saavuttaa tai tuoda suomalaisille maailman johtavaa syöpähoitoa. Ja toivon mukaan tässä konsortiossa voidaan myös kehittää uusia hoitomuotoja ensimmäisenä maailmassa. Ja sitten suomalaiset potilaat olisivat ensimmäistä joukossa niitä käyttämässä. Tärkeimpänä just on se, että koska Suomessa tehdään niin hyvää tiedettä, niin suomalaiset pääsisivät vähintään käsiksi siihen, mitä Suomessa täällä itse tehdään. Eikä se, että Suomessa tehdään joku hieno löytö tai tiedettä ja sitten se kautta rantain palaa suomalaisten potilaiden hyödyksi vuosia myöhemmin. Minkälaisia lääkkeitä Faronilla on kehityksen alla? Faron kehittää syöpälääkettä, joka kohdistuu kasvaimen makrofageihin. Makrofagi on solu, joka syö jätettä ja sitten esittelee sitä immuunopuolustukselle, että pitäisikö tälle tehdä jotain vai ei. Meidän kohdemolekyyli on näiden makrofagien pinnalla oleva reseptori. Ja jos nyt syöpäkasvaimissa on näitä kyseisiä makrofagia, eli siivoussoluja kansankielellä, niin nyt ne syö sitä kasvavaa syöpämassaa, mutta sen sijaan, että ne esittelisi sitä nytten immuunipuolustukselle, niin ne piilottaakin sen syövän immuunipuolustukselta. Ja sitten immuunipuolustus ei ymmärrä hyökätä syövän kimppuun. Nyt meidän lääkkeellä me voidaan nämä makrofagit sitten ohjelmoida, että hei, et älkääpäs nyt piilotelko, mitä te olette syöneet, vaan esittäkää sitä sille immuunipuolustukselle. Ja tällä tavoin immuunipuolustus kävisi sitten syövänkin. Liittyykö tämä siis jollain tavalla näihin hyvin ja huonoihin makrofageihin? Tämä on nimenomaan näin, ja me yritetään huonoista makrofageista tehdä hyviä makrofageja. Ja näettekö te nimenomaan nämä immunoterapiat jotenkin parempana kuin nämä perinteiset syöpähoidot? Siis joo, mun mielestä ne on huomattavasti parempia ja järkevämpiä siinä mielessä, että ihmisille annetaan kaikenlaisia myrkkyjä, jotta syövän kasvua hillittäisi. Ja mulla tulee vaan mieleen, että on kuussakin on käyty, niin eikö meillä parempaa keinoa antaa ihmiselle? Kyllä tämä täytyy olla joku järkevämpi keino ja kyllä se immunoterapia se järkevämpi keino. Mutta ongelma on se, että hyvin harva kuitenkin pystytään parantamaan, niin sitten on haettu yhdistelmähoitoa immunoterapialla, jotta saadaan yhä enemmän ihmisiä parannettua, niin kyllä se on tämmöinen yhdistelmien aikakausi. Ja mielenkiintoiseksi just nimenomaan näe, että mikä sitten se niinku voittava yhdistelmä mahtaa olla. Ja meidän täytyy jokainen ihminen yksilö, niin todennäköisesti eri yhdistelmiä eri ihmiselle tulee olemaan tulevaisuus. Minkä takia siis menee niin kauan, että saadaan Suomeen niitä hoitoja? Suomalaiset on, maalaisjärki on todella hyvällä tasolla. Suomalaiset lääkärit on, tietää hommansa, mutta ne ajattelee myös rahan käyttöä. Uudet hoidot on totta kai kalliita, niin suomalainen lääkäri ajattelee myös veronmaksajan lompakkoa. Voi olla hyvä asia, voi olla huono asia, koska se ei ehkä määrä sitä uusita kalleinta hoitoa, vaan se kokeilee halvempia tunnettuja hoitoja ensin. Ja nyt immunoterapialla nimenomaan kuitenkin, vaikka pystyttiin nyt ensi kertaa parantamaan esimerkiksi keuhkosyöpää, niin harva potilas siitä loppujen lopuksi hyötyy. Niin sitten se kustannustehokkuus aina on kysymysmerkkinä sille lääkärille. Tällä hetkellä immunoterapialla on vaikea ennustaa, kuka tulee saamaan vasteen ja kuka ei. Se on yksi iso ongelma immunoterapiassa ja toivon mukaan tämän uuden Suomen Cancer IO-projektin myötä pystytään vastaamaan siihen kysymykseen, että kuka tulee saamaan vasteen. Ja kyllä se suomalainen lääkäri ilomieli antaa lääkkeen, jos se tietää, että se menee, niin kun siitä saa hyvän vasteen. Miltä sun mielestä näyttää immuno-onkologian tulevaisuus? Erittäin valoisalta. Se on niin maailmalla surullista, että miten seurataan, mitä muut tekee ja sitten mennään perässä, kun nyt pitäisi oikeasti rikkoa niitä rajoja.